Moikka ja tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa lähdetään avaamaan loput boosterit tästä Obsidian Flames booster boxista, joka on ollut aivan älyttömän hyvä. Täällä on vielä 12 boosteria jäljellä, joten otetaan täältä viimeiset 12 boosteria ja avataan nää ja katsotaan, että kuinka hyvä tää boksi niin kuin loppujen lopuksi oli. Meillähän taisi olla täältä jo 10 vetoa, joten mä en odota mitään ihan hirveitä täältä. Kultaista korttia ei olla saatu, joten ehkä olisi pieni niin kuin toive, jos semmonen voisi vielä tulla. Mut muuten mä veikkaan, että täällä ei oikeastaan ehkä oo yhtään mitään, mut avataan nyt nää tietenkin ja katsotaan, että jos täällä olisi vaikka joku kiva yllätys, eikä hyökätä suoraan näiden kimppuun. Jos et ole nähnyt vielä ekaa ettekä tokaa osaa, kannattaa ainakin käydä katsomassa, mut nyt avataan lisää Obsidian Flamesia. Ensimmäisenä Tyranitar Artilla lähdetään liikkeelle. Ai että siis tää setti on ollut, siitä koodia näette, niinku niin kiva. Sieltä energia ja se on tuli. Niin hienoja kortteja siis, ai että Bisharp, Magneton, Tympale, Lillipup. Pitäis katsoa vähän lähemmäs tota, noin, Masquerain, Gumshoes, Pupitar, eka reverse on Greavord, toka reverse on Lapras ja Darkrai Holo. Joita mä oon vetänyt jo ties kuinka monta. Sitten Charizard boosterin kimppuun, ja nää muuten on ollut todella hyviä nää Charu boosterit. Sieltä kun saan tän auki, ja koodi, ja sähkö, eipä ole. Ja sieltä Scyther, Meltan, Chargadet, Pawniard, Lunatone, Dartrix, Oinkolong, Beartic Reverse, Pitkö Reverse, Togekiss Holo. Näin mä vähän ajattelinkin, että tää tulee menemään, että Holoa Holon perään ja ehkä joku yksi tai kaksi vetoa. Mä niin toivoisin sitä kultaista korttia, mutta katsotaan miten käy. Heatmor, Toxel, Chargadet, Dadbulb, Toketic, oho, Volcarona, Poltergeist, Snubbull Reverse, Traineri reversi ja Claydol Holo. Mutta multa itse asiassa puuttuu tää, joten tää on tosi kiva. Charizardi. Anna kultainen Charizardi. Jos oikeesti tulisi kultainen Charu vielä tästä boksista, niin tää boksi olisi ihan älytön. Siitä koodi vettä, ei vaan sähköä ja Traineri. Gryogonal. Tokepi, joka on niin söpö. Bonsly. Ja tiesittekö muuten, että tää Bonsly-kortti on toinen ikinä olemassa oleva englanninkielinen Bonsly-kortti. Tätä ennen ei ole ollut kuin yksi Bonsly-kortti ikinä englanninkielisenä. Ja se on jostain, mä muista mistä setistä se on, mutta siitä on todella pitkä aika, kun se on ollut. Linone, Skarmory, Vugdrio, Seismitoad Reverse! Kyllä! Täällä oli se kultainen kortti, se on tulienergia. Se ei ole se Charizardi, mutta tää kelpaa oikein hyvin. Tuli energia kultaisena korttina, wow. Siis tää boksi ja tää setti on jotain ihan älytöntä. Ja sitten täällä on vielä, miksi tässä on Tundurus? Okei, nyt mä ehkä luulen, että nää loput on varmaan holoa. Melkein pakko olla, koska ei täällä boksissa voi niinku loputtomiinkaan olla näitä vetoja. Niin mä luulen, että täältä ei enää mitään tuu, joten voitais melkein juosta nää silleen aika nopsaa läpi nyt vaan tästä. Sieltä Buizel Reverse, Skarmory Reverse ja Scoville Holo. Vähän joo. Onhan tässä toki näitä boostereita, että ehkä hyvällä tuurilla joku yksi. Saattaisi tulla joku yksi normi EX tai jotain. Sen näkee tässä kohta, kun nämä avataan. Numel, Dynamo, Phantump, Vulpix, Tässä setissä on Dramba! Sharpedo, todella hieno. Espeon, Dragonite Reverse, Granbull Reverse ja joo! Claffy EX! Okei, eli sieltä tuli vielä normi EX. Tässä on vielä YKK, Neviku, mitä 6 tai 7 boosterin jäljellä. Voisiko täältä mukaan oikeasti vielä tulla jotain? En usko. Nyt ei voi enää tulla. Ei voi olla niin superhyvä boksi, että täällä olisi vielä mukaan jotain. Sähköä sieltä. Swablu, Odis, Glimet, Dadbulb, Traineri, Bellossom, Traineri, Nosepass Reverse. Yes! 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 Mä unohdinkin tossa alussa sanoa, että me lähdetään jälleen kerran metsästämään Smoliv Reverseä. Ja me saatiin se! Smoliv Reverse on vedetty! Kyllä! Smoliv Reverse on vedetty ja täällä on Entei Holo. Ihan sama. Smoliv Reverse!
reverse, kyllä! Mä sain normismolivin, vihdoin tuli tää reverse-versio, tää menee tänne vetokasaan, siis kyllä. Mä en oo tosi saanut vielä arbolivaa enkä dolive-reverseen, mutta toisaalta toi niinku smoliv on se mun lemppari noista, että ne mä nyt laitan sivuun vaan sen takia, koska ne on ton niinku seuraavia muotoja, vaikka mä en ehkä arbolivasta ja dolivista niin paljon välitä, että toi smoliv on se juttu. Mut mä sain kaikki smoliv-kortit tästä setistä, yes. Ja vielä täällä on vaikka kuinka paljon näitä boostereita, tää jälkeen taitaa olla ainakin 4. Koodia, sähköä, Glimet, Ryme, Rockruff, Wiglet, Flamigo, Bronzong, Beartic. Ruudukon lemppari Pokemon tästä setistä, tai niinku lempikortti tästä setistä on tämä Palafin. Ja Gryogonal, Togekiss Holo. Okei, eli tän jälkeen 3 boosteria vielä. Ei täällä ei tuu enää mitään. Ei tule. Ei voi tulla. Miks nää on niin hankalia avata? Koodi, Tulta, Fighting, Lechonk, Barboach, Wiglet, Squovet, Lunatone, Charena, Lycanroc, Grabravle, Reverse, Tadbulb Reverse, Scizor, Holo, Dragonair, vieläkö voisit tarjota jotain hyvää Tulta, eipä ole, Heatmor, Lillipup, Toxel, Zargadet, nappasin Dragonairin, Armarouge, Among Us, Ryme Reverse, Squovet Reverse ja Gleidol Holo. Toka vika boosteri. Eiköhän nämä vedot nyt tästä boksista ollut kyllä niinku tässä. Mä oon nyt sitä tässä kyllä toistanut koko ajan, että no. Mut ehkä mä vielä toivoisin, että täällä olisi silleen joku. Mutta. Cooper, Buizel. Kyllä, Smoliv. Vetokasaan, Beartic. Charmeleon. Excadrill. Ympole Reverse. Scoville Reverse ja tämän avauksen 3. Gleidol Holo. Okei, joo, mä sanoin, että mä en ole vielä saanut sitä, mutta en mä tarvii niitä 3. 1 riittää. Kiitos. Last Pack Magic olisi nyt tarjolla Charizardille. Olisiko vielä joku? Joku Illustration Rare muuten. Se kelpaisi. Niin tulee niin vähän aina näissä bokseissa. Joten sellainen nyt kiitos. Larvitar. Oo, todella söpö Kleffa. Toad School. Inkei. Volcarona. Poltergeisti, Toadscruel, Charena Reverse, todella söpö Dratini Reverse ja Scovillain Holo. Okei, joo, niin kuin mä vähän ajattelin, niin tää viimeinen avaus tulee olemaan semmonen aika kuivahko, mutta kuitenkin hei, kultainen kortti ja yksi normi EX, joten aika kivasti kyllä, plus Smoliv Reverse. Katsotaan ihan nopeasti nää läpi, täältähän tuli Gleidol, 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 Togekiss, Togekiss, Darkrai, Scizor, Scovillain, Entei, Scovillain. Miksi tässä on Tundurus? Ja sitten isompina vetoinahan täällä oli kultainen tulienergia sekä Klaffi normi EX. Erittäin kivat, kumpaakaan ei vielä ollut, joten tää boksi oli aivan älytön. Ainia ei pidä unohtaa tän avauksen parhaimpia vetoja, nimittäin normi Smoliv sekä Smoliv Reverse, ai et. Isot kiitokset, katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit tästä Obsidian Flames Booster Boxi tämmöisestä minisarjasta. Tähän oli nyt 3. osa. Tähän kannattaa tosiaan katsoa 1. ja 2. osa, koska ne oli ihan älyttömän hyviä verrattuna ainakin tähän avaukseen. Tää nyt oli vähän tämmönen, mutta ainakin saatiin nyt boksi avattu loppuun ja todella kivat kortit tuli kyllä tästäkin, vaikka ehkä vähän vähemmän mitä nyt noista edellisistä. Heittäkää kanava tilaukseen, tykkäystä videolle, jättäkää kommenttia, mikä tämän päivän smoliveista oli teidän lempari, normi vai reverse. Mitään muuta jännähän täältä ei tullut. Ja seuraavassa videossa ei muuta kuin moi!